varmasti nostaa sitten myös fiiliksiä tota. Myös tähän ottelusta tulee vähän samantyyppinen taklaus siinä, nyt tulee ikävästi kyllä tämä taklaus kohti Larinmaata, ja nyt toivotaan hyvänen aikaa, että Larinmaa ei tässä loukkaa, ei että kun on tämä oli pahan näköinen taklaus. Voi, se on juuri haastattelussa ollut Arttu Heikkilä, joka siinä höntyilee ja voi hyvää päivää, mikä taklaus. Siinä lukee Erno Räisänen tuossa grafiikassa, mutta kyllä se on Arttu Heikkilä. Hän pelaa Erno Räisänen pelipaidalla. Ymmärrän, että nuo grafiikat saattaa laahata, mutta toivotaan nyt, että Joonas Larinmaa on kunnossa. Toi tuli kyllä niin suoraan jalkaan, että ei ulossa, joka on kyllä kaukana ole tällä hetkellä. Nyt siellä tuomaristo miettii, että mitä tämän asian kanssa tehdään. Ja lähtee ulos. 5+20 Arttu Heikkilä kyllä. Se ei kauan kestänyt tämä kotipallo Heikkilällä. Noin kaksi vaihtoa. Sen jälkeen 5+20 pihalle. Kuten itse tuossa vähän uumoilinkin, että ei se kaukana ole. Se ei kaukana ole ja niinhän siinä kävi. Että se loppui sitten siihen.